No niin, terve taas kaikille. Se on Klapa täällä jälleen ja taas jatketaan rekkailuja ja nyt lähdetään niinku viime jakso innoittamana taas eteenpäin. Ei tänne Klapa, vaan mennään tänne, että ajaa. Eli tänne niinku vajetaan semmonen keskipitkä keikka ja sitä saadaan muutama tonni rahaa ja sitten toivon mukaan jakson loppuun ollaan ajettu niinku puhas keikka ja meillä on varaa ostaa joku uusi rekka ja palkata työntekijä. Se on niinku tänään tavoite. Ja nyt ollaan täällä Saksassa edelleenkin Dortmundissa, mihin jäätiin viimeksi, ja otetaan tästä suoraan keikka ja lähdetään ajo hommiin. Nyt niinku pitkästä aikaa taas tämä peli tuntuu mukavalta. Tekee mieli nauhoittaa tätä jostain kumman syystä, joku päähänpisto kai. Siinäpä olisi hyvä keikka heti. Käytettyä muovia, 9 tonnia. Alankomaihin, eli Hollantiin, ja sitten 6400 saa rahaa. Täällä on pari muuta sitten pitkää keikkaa ja ihan väärään suuntaankin. Eli otetaan tästä tämä keikka tänään. Tämä ei ole kovin pitkä, niin kuin varmaan näitte. Mutta ainakin päästä eri maahan nyt vetämään sitten tästä. Noin se melkein se kääntyy sinne, ei ihan. No nyt te ollaan jo vähän niinku paremmassa kohdassa. Tän näistä pitää olla vähän varovaisempi taas tämän kuorman kanssa, kun tämä on niin kevyt. Niinku noihin mutkiin sitten ei passaa liikaa hurjastella, niin tuo ei lähe kuorma sitten kallistumaan minnekään suuntaan ja näin. 277 matka, ei ole kyllä pitkä. Päästään tänne aika helpolla ja saadaan niinku hyvää korvaus tästä lyhyestä keikasta. Onpas täällä muuten ruuhkaa nyt sitten. Sieltä tulee henkilöauto ja ai mikä Scanian rekka. Miten liian tuokin sitten menossa? Ja mikä niinku rekka tulla ostamaan sitten jakson loppuun, niin ei oo mitään tietoa, mutta sen verran niinku yritetään, että ostetta joku muu rekka. Niin nyt meillä on Volvo ja Scania, niin se olisi joku muu. Joku Mersu. Tai tämmönen rekka, mitä tätä merkkejä onkaan. Niin ostetaan semmonen sitten. Yritän jo kerräämään joka merkkiä yksi. Ja sitten varmaan meidän pitää ruveta tämän jälkeen keräämään taas hirmu tahilla rahaa tallipaikkaan tai niinku talliin. Niinku vissiinkin meillä menee tallipaikat täyteen sitten ja tässä ei voi niinku rekkaa ole, se ei oo talliin, tallipaikkaan, niin sitten on hankinnassa se talli. Ja sen jälkeen taas uutta rekkaa. Laitetaan tämä yritys pyörimään ihan kunnolla nytte. Tavoite on saa niinku tämmönen menestyvä yritys. Meillä on monta työntekijää, monta rekkaa. Niinku firma pyörii ilman meitäkin. Ja kaikilla on mukava olla. Saa niinku elantonsa tästä hommasta. Kolmion takkaa tulla. Ai. Eikö se kääntyy, joo. Vähän mennä pärähtee ripulia housuun. Että ajetaanko kolmion takkaa ton eteen, ei onneksi. Nyt niinku voitais kyllä tähän kohtaan mennä tuon tankillekin, laittaa vähän menon vettä tähän, niin. Niin. Päästään perillekin sitten ja ei tarvi ensi jakson tankkailla. Noin. Moottori kiinni ja saa nähdä monta mennee. Ja monta euroa. Pari sattaa, 300. No ei oo pahaa. 450, joo. Tuo on ihan hyvä summa ja tuo niinku pystyttää maksamaan helposti pois. Ei tule ketään vilkkua näytetään tästä ja lähdetään taas isolle tielle. Ja nyt varmaan sitten pitää myös toivoa, että se laina nyt ei lyhene tällä keikalla. Jos niinku lyhenee, sitten me pitää varmaan ihan toinen keikka tähän väliin vielä äkkiä. Niin ei olla sitten miinuksen puolella. Se niinku lainanmaksukki oli jossain puolitiessä varma, eli ollaan maksettu jotain 100-200 tonnia sitä alta jo.
sitä lähettää motaarille päin. Kyllä. Mennäänkö taas koko tämä reissu tätä motaaria pitkin? Toivon mukaan nyt ei mentäs. Sieltä tulee pelistä nähdä autoja. No, pysytään tällä kaistalla. Ainakin nyt vähän aikaa. Rajoitus on varmaan satanen taas. Niin voidaan kiihyttää. Ai niin, minä unohdin laittaa ne sakot muuten päälle ja ne muuten ne, mitä lupasit viime jakso. No laitetaan tähän jakson loppuun ne. Muistuttakke, jos en niinku muista sitten, niin että huutakke kommentteihin, unohit. Niin saadaan sakot päälle ja nuo liikennerikkomukset. Ja nyt sitten ajetaan tällä rajoitusten mukaan perille vaan. Eikö se niinku porukalla mennyt? Onko tullut rekkailtua? Miten paljon? Ja niinku miten teidän tuo pelisavue eteen? Ootteko pelannut miten pitkälle, jos joku pitää sitä pelaa? Niin onko teillä 100 rekkaa ja 100 tallia ja rahaakin on 100 miljoonaa? Jollakin varma on. Jollain hullulla kuskilla. Mitäkin varmaan niinku... Oi, siinä on rekka tankkaamassa. Niinku niitäkin varmaan mahtuu, ketkä tää peli hakkaa ihan tosissaan niinku kunnolla. Nyt ois niinku itelläkin tavoitteena ottaa semmonen vähän vakavempi asenne tähän hommaan ja aijaa oikeesti, ei niinku perseillä mitenkään, vaan nytkin tällä mennään rajoitusten mukaan. Ei kolhita mihinkään ja ollaan kunnon tämmönen kunnon mies täällä. Ai, mitäs tuo tekee, kun se kääntyi tuonne, joo. Sillä jotta peltoa näkyy. Tämmöstä tyypillistä Saksan maisemaa tähän peliin tämä on. Tämmöstä aukeata peltoa, mehtää, vihreitä. Saksa on tosi tylsä maa aija täällä. No, kohta ollaan Alankomaissa. En oo varmaan ikinä käynyt edes siellä. Ei oo mitään muistikuvaa siitä. Nyt käännyttään taas jonnekin poispäin. Hyvä homma. Bremen, Öhtrapukki, sinne ei mennä. Vaan tätä kaistaa. Ei tarvi edes vilkkua laittaa, ollaan oikealla kaistalla valmiiksi. 40 on rajoitus tässä. Onpa muuten aika niinku hiljallinen. No tossa tulee tämmönen U-mutka melkein, niin ehkä sen takia. Niin et oo ajaa kukka tuohon kaiteeseen sitten humala päässä. No niin, alappa mennä sitä eestä nytte. Siellä soitti jo työantaja, että alahan tuuva kuorma paikalle äkkiä tai tulee niinku sopimusten irtisanonta. No ei oikeesti. Ei oo kukkaan soittanut. Kuvasin, kun tämän pelin saa se puhelin. Älä puhelin vai mikä se on. Voisi täällä huuttaa kaikille. Yle muille poteille täällä. Ihan Saksaa vaikka. Ja nyt taas sitten mennään ihan suoraan varmaan loppumatka. Groningeri, Amsterdam, joo. Eli suoraan tästä ja nyt pitää vaihtaa kaista. Ollaan niinku mukavasti ennakoitu tämä homma taas. Onpa muuten korkea tuulimylly tuossa. Aika massiivisen kokoinen. Tuohan on sitä tulevaisuutta tuo tuuli. Tuulivoima. Ja tuommoinen energia justiinsa. On oikein niinku ekologista. Viimeisen päälle. Jaahas, mitä se täällä sitten on? Oi, rekkaparkki. Se on 3 rekkaa parkissa ja nytteko vaihtuu tuonne Hollannin puolelle varmaan. Ei ollut edes tullia vielä. No se varmaan kohta tulee eteen sit tuosta. Mäkin on jäätellä aika monen tämmönen raskaan liikennejuhlapäivä tänään. Eessä menee 3, 4, 5 ainakin. Mikä lie? Oon lähtenyt niinku ukot töihin tänään. Ja tuossa rekassakin lukee perässä 70 ja 80. Niinku 2 eri nopeutta. Aika outoa. Onpa outo juttu, en tiedä mitä tarkoittaa sitten. Nyt on kyllä aika ruuhka täällä. Mennäänkö ohi tuosta? No mennään ohi.
Tehdään niinku jakso ensimmäinen ohitus tähän kohtaan. Lyyvän kerralla 3 auttoa ainakin tosta. Niin saa hyvät pisteet sitten. Ollaanko semmonen formulakuski täällä? Pisteet on niinku tärkeä aina. Joka pistet vetän tähän väliin sitten. Näin. Joo, matka alkaa olla kohta jo ohi. Ei ollut niinku pitkä keikka taas. Mutta tohon loppuun sitten menee aika, kun ruvetaan sitä rekkaa kahtomaan ja vierailla niissä liikkeessä ja sitten iskee valinnan vaikeus. Elää, nyt jarruta siihen. Aika monen mulkku tuossa kyllä vettää. Oli kyllä eessä tilaa, niin sitten päätti jarruttaa tuolle yhtä äkkiä. Oltiin sen tää herreillä onneksi. Niin tarvitse tämmöstä paskaa Ravanarin autoa sitten maksella mitään vakuutusmaksuja sille, että meidän vika oli. Nyt lähettää ohittamaan tästä tuo. Ai mikä juppi sillä vettä tommosella hienolla autolla ja on viimeisen päälle on kyllä kaikki tuolla niinku henkilöllä kunnossa. Varmaan rahaakin löytyy. Nyt on muuten aika outo kohta tässä. Enpä niinku tällä käynytkään ennen. Tällä tiellä. Niinku vähän sen tää maisema muuttu. Ei oo sitä samaa aina. Varovasti vaan siitä. Päivää. Ja sitten vaihdetaan taas kaista kohta takaisin. No nyt on hyvä paikka. Hittaasti vaan tälleen. Ei mitään turhia liikkeitä, justiinko nää ei saa tehdä tuommosia. Mitäs nytten lukee? Rotterdami. Eli me pitää varmaan kohta kääntyä vai? No joo, varmaan kääntyy kohta tuonne kaupunkialueelle sitten. No viikattu sitä nähdä, että vielä on suoraan ainakin tuon seuraavan rampi ohi. Nyt tämä menee tämä rekka ihan laajasta laitaa. Ai. Nyt oltiin väärällä kaistalla. Siinä kyllä opassa luki, että Amsterdami on tällä kaistalla, niin ja silti en niinku vaihtanut kaistaa ajoissa. Pieni mokaa. Tämmöstä niinku tyhmyyttä. Ei voi syyttääkö itsensä tuosta. PPC menee eilä. Mikähän tuo sitten on joku firma? Meillä on sentään niinku jotta oliko se käytettyä muovia taas? Ollaan tämmönen roskakuski täällä. Ei levy luottaa vaan. Niinku mulla ei ole mitään tietoa, miten se yksi DLC toimii, mikä on se isoille kuljetuksille oleva DLC. Mullahan se taittaa olla, niin ei ole mitään tietoa, miten se toimii sitten. Onko niinku täällä ympäri maata vaan niitä keikkoja, niinku ympäri maailmaa randomisti keikkoja, vai pitääkö se jotenkin laittaa päälle vai mitä ihmettä? En oo perehtynyt asiaan kyllä yhtään. Se niinku varmaan saisi aika nopeasti itsekin selville. Jos vaan niinku uhraa sen 5 minuuttia omasta ajasta. Nyt ei lähetä ohittamaan ainakaan tästä, kun ollaan kaupungissa jo. Ollaan sen verran niinku herrasmiehiä. Kunnioitetaan muita niinku yrittäjiä tällä tai mitä lie. Ei tuo välttämättä niinku mikä yrittäjä tuo rekka tossa on, mutta se voi olla joku ihan palkattu kuskikki, eihän sitä tiedä. Ja voi olla vaikka meidän työntekijä tuossa. Olis kyllä aika pahaa. Törmättäis tällä niinku meidän työntekijä jossain. Eipä niinku vieläkään tullut mitään tietoa, että se olisi mitään meidän firmalle tuonut rahaa. No. Kohta kun päästään perille, niin nähdään mitä se on täällä tuunannut sitten. Onko se lomalla vai? Onko jossain isyysvapaalla just sattunut? Tehnyt lapsen? Ei tiedä. Tietenkin se ukko saa lomaat pitää mitä sille kuuluu, mutta jos menee yli, niin sitten kyllä mulla pallaa hermot. Se on kuitenkin niinku firmalla iso tappio, jos niinku rekka seisoo ja kalusto seisoo vaan tuolla tallissa eikä tapahdu mitään. Se on niinku hirveetä rahanmennoa se on. Vaikka säästääkin sinä polttoa, että sun muuta rekan moottoria säästää, niin on se aika törkeetä, kun
Kaluus tois, mutta kukkasta ei ajaa sitten. No joo, täällä ollaan Amsterdami. Punaisten lyhtyjen alueella varmaan ollaan kohta. Tai lähdetään keikan jälkeen sinne vähän. Vähän vetämään illan jatkoks. On muutenkaan pieni kylä tämäkin näköjään. Niin kuin minun mielestä tässä pelissä saisi olla nämä kaupungit paljon isompia. Ja ainakin tuplasti isompia. Nyt ollaan perille. Se oli helppo. Helppo noakkiellä osuus siihen kaitteeseen. Noin, tosi tarkasti. Ihan millin tarkasti. Niin kuin huomaatte, on ammattikuski paikalla. Aivan niin kuin selvä ammattikuski. Nyt otetaan taas tämä tästä. Ei tule mitään turhia paineita sitten tämä kusentua. Tässä kuitenkin nyt ohjaimikassa vetää ja ohjaimikassa tuo pakitus on paljon vaikeampaa kuin ratilla, koska tämä sade tässä... Niin kuin tämä rekan käytösade ja tämä ohjaimen sade on ihan erilainen, se jotenkin ihme tavalla menee ristiin, niin se on tosi vaikeaa pakittaa. Noin. Lasketaan tukijalat. Ja sieltä saatiin taitobonusta, kiitos. Ja hyvät panukset, tuli pari sattaa polttoaineet siitä melkein ja... Joo. Nyt lähdetään sitten kahtomaan... mistä nähdään meidän firman tuo tilanne? Tuolla, yrityksen hallinta. Kuljettajien hallinta. Työvuorossa, jahas, lähtenyt töihin. Tämä on hyvä. Päivässä tuottaa 57 euroa. Joo. Sitten se näkyy, että reilu euro per kilometri tienaa tuottoa ja tuo verran päivässä, niin se ajaa päivässä 50 kilometriä tämä jätkä tyyliin. On kyllä niinku aika... Tuolla näette kuvaustakin, että on huijattu olo kyllä. Niinku tämä on huijari tämä jätkä täällä. No, ei voi mitään. Sitten... Tallienhallinta, nyt nähdään tältä, että... Niin tämä on se pukitalli, tätä ei kannata ottaa huomioon. Eli meillä on niinku periaatteessa kaksi niinku rekkaa varaa ostaa. Joo. Ja sitten mennään poispäin. Ja rekaa osto. Mikä otetaan? Nämä on poissa pelistä, eli tuossa on niinku 4 vaihtoehtoa. Mani, Daffy, Mercedes, Rinaldi. No otetaan johtotähti. Mennään tuonne. Vieraille liikkeessä vai? Jahas. Mennään tuonne päin. Siinähän se ois. 101 tonnia, aika kallis on kyllä. Ai, tämähän ois kyllä nätti, mutta aika kallis on joo. 105 tonnia. Tämä on kyllä aika niinku... Orvon näköinen. Tämä näyttää hyvältä. Tämä on sen verran korkea jo niinku vakijuna. Tämä on hyvä rekka. Kustomoin kokoonpanoa. Laitetaan tähän jotain väriä vähän se. On muuten aika kallista kyllä tämä maalata ensinnäkin, mutta... Pitää kai sen verran luottaa työntekijä, että se nyt tää koli heti. Niin meillä on niinku varaa laittaa ihan tämmönen orpomaalaus tähän. Black Horse. Magic Bordeaux löytyis mukautettu väri. Nyt tää niinku meillä on sininen rekka, sitten on punamusta, niin otetaan vaikka joku eri väristä tältä listasta. Vaikka tämä Black Horse otetaan nyt tähän ja hyväksy. Ei näin, nyt on meillä rekka. Ei haluta ajaa. Ei näin. Ja minneks nyt oikeesti menee? Valitse sitten kohdepaikka. Laitetaan tonne metsiin, joo. Ei meidän päämaijaan. Luxemburg on se meidän eka talli, mutta tämä on se meidän
ostettu talli sitten. Noi. Ja rekka tulee välittömästi metsiin, kiitos siitä. Oli hyvät kaupat. Nyt niinku varmaan tämän jotta niinku haittaa, että mä ostin Mersun, niin jee, Mersu on paska, mutta... Huomioi oikein se, että mä ostan kaikki täältä, mitä löytyy merkit, niin kaikille on jotta, sitten ei tarvitse valittaa, ja... Sitten voi niinku randomisti ottaa testaillakin johonkin jaksoihin, miten ne kulkee. Ja sitten piti ottaa tuo rekrytointi. Mitä ihmettä? Palkkaa kuljettaja. No niin, Pilippa R löytyi sieltä. Tämä on niinku vähän semmoista, että en nyt niinku naista kehtaa palkata, koska tässä on tämä niinku luokitus. Sitten näkyy mitä niinku kaikkea on, niin tämä on tosi huono, että kaikki paitsi tämä eka on aina hyvää. Niin pyydetty paikka 400 palkkaa, toimitus. Tämä on niinku tietenkin sitten kalliimpi, mutta tämä on myös tehokas kuski. Pitkää matkaa löytyy, on tämä on särkyvä kuljetus varmaan. Ja niinku semmonen hento juttu. Otetaan nyt tämä palkkakuljettaja ja sitten... Noin. Ja siihen. Se on siinä. Pojat ja tytöt. Nyt kun mennään tänne, niin nähdään... Että täällä on kolme rekkaa. Kyllä. Alkaa firma pyöriä. Jippii, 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 oh jee, joo. Ja sitten vaan ensi jaksoon ruvetaan vetämään taas pitempää keikkaa tai kahta keskipitkää keikkaa. Hommataan taas se peruspankki meille ja sitten varmaan ostetaan jossain saan tonnin paikkaa taas uusi rekka ja sitten taas tallipaikka. Ja taas on mun niinku tänne tullut vauriin jo prosentti. Onko tää niinku pelin tuli joku päivitys sitten, että se auto kulluu ajajassa, eli niinku moottorissa on kulumat sun muut. Se voi olla mahdollista. Eli. Nähdään ensi kerralla. Lähdetään vetämään kunnon keikkaa pohjoiseen päin ja ajetaan samalla tyylillä, eli nätisti, mutta varmasti ai niin nytte. Pitäisi unohtaa jo. Täällä on varmaan jossain ne. Joo, väsymys otetaan paljon liikennerikkomus päälle. Tämä ei oteta päälle, joo. No siinähän ne oiskin jo. Eli väsymys, liikennerikkomus. Aikavyöhykkeet ei ole käytössä, no eipä se haittaa. Siinäpä oli kaikki tällä kertaa. Kiitos kaikille. Nähdään ensi kerralla, se on morjens!